Tässä dokumentissa tutustumme suomalaisiin sananlaskuihin ja siihen, mitä nuo vanhat kaskut paljastavat meistä kansakuntana. Sanontatutkija Eino Aleksi Simon Risto Esa Pekka Pekka Kalevi Juntunen on tutkinut suomalaisia sanontoja käytännössä aina. Juuret hänen kiinnostukseen sanontoja kohtaan tulevat omilta vanhemmiltaan. Niin molemmat vanhemmat uskoi noihin sanontoihin ja hyvin pitkälle eli koko elämänsä sen mukaan, että minutkin on ristetty Eino Aleksi Risto, Simo Risto ja Esa-Pekka, Pekka Kaleviksi ja rakkaalla lapsella on monta nimeä. Valitettavasti sanonnat koituivat myös Eino Aleksi Simo Risto. Kuttukaa ihan Einoksi vaan. Valitettavasti sanonnat koituivat myös Einon vanhempien kohtaloksi, ainakin ulkopuolisin silmin. Isä ja äiti, molemmat usko sanontoa ihan loppuun asti. On tämmönen sanonta, kun parempi on kaunis loppu kuin korea alku ja sitten, että parempi on kuolema kuin kivuloinen elämä. Ja molemmat kärsi noista lonkkakivuista ihan hirvittävästi ja siinä oli kauniit hautajaiset sitten ja 54-vuotiaana molemmat päätti kuolla yhtä aikaa. Vanhempien kuolemasta Eino ei halua avautua sen enempää. Vanhemmat jättivät tämmöisen viestin samalla kun löysi heidät, että joka entistä muistelua, sitä tikulla silmää. Terveisi isä ja äiti. Sen verran monesti isäukkokin sai sanonat osumaan, että jos tässä enemmän kertoisin, niin näkö lähtisi varmasti. Vanhempien pakkomielteinen sanontoihin uskominen onkin saanut Einon tutkimaan sanontoja sekä niiden syntyperiä tarkemmin. Hänen tavoitteensa on todistaa sanontoja vääriksi, toimimattomiksi sekä typeriksi, koska hän ei halua kenenkään muun kokevan hänen kaltaista kohtaloaan. Kyllä tää Suomi on täynnä sanontoja, jossa ei ole mitään järkeä, vittu! Ei ole... Itse olen muun muassa kokenut kyllä todeksi nää, että jos mietitään sanontaa vaikka, että hirnuu hevo hännätöinkin, laulaa lapsi leivätöinkin. Tai sitten, että nuoriso tarkenee pakkasessakin. Voi vittu, voin sanoa kyllä, ettei kumpikaan pidä paikkaansa. Tällä hetkellä Einolla on tutkinnassa kymmenisen sanontaa, joiden todenperäisyyttä hän selvittää. Ruokavalioltaan Eino on vegaani, eikä siksi voi hyväksyä sanontaa parempi pyy pivossa kuin 10 oksalla. Ja tätä sanontaa on nyt tutkinut ja tullut siihen tulokseen, että mikä on se perimmäinen syy ja se tarkoitus siinä on se, että kun on tämä koura, niin se on pivo. Ja kun sanotaan, että parempi on pyyn pivossa, niin sillä tarkoitetaan ilmeisesti metsästäjän kourassa. Parempi on lintu olla siinä metsästäjän kourassa, kun nauttia ystäviensä kanssa elämästä siellä puun oksalla. Mielestäni aika absurdi sanonta tälleen tänä päivänä, kun on vihervassarit ja DiCaprio meuhaa tuolla somessa ja tulee Suomeen varmasti vielä tämän takia. Einon mielestä sanontaa pitäisikin muuttaa radikaalisti ja nykymaailman arvoihin sopivammaksi. Onkin tässä ehdottanut sanontalautakunnalle korvausta tälle vanhalle sanonnalle ja se menee tämmöisessä muodossa, että parempi on peruna padassa kuin 10 kyntömaalla. Mielestäni paljon korrektimpi. Toinen tutkinnan alla oleva sanonta kuuluu näin. Sääli on sairautta. En osaa sanoa, että kuka on tämän sanonnan takana, mutta täytyy olla psykopaatti. Nimittäin, jos nyt ihan tarkkoja ollaan, niin se, että ei tunne sääliään, se on sairaus. Ja se, että ei kykene ole empaattinen, se on merkki persoonallisuushäiriöstä. Joka kuuseen kurkottaa, se katajaan kapsahtaa. Taas on osoitus siitä suomalaisille tyypillisestä pessimistisyydestä, josta olisi hyvä hankkiutua eroon. Eipä ole ihmekään, että aikuisina sitten ollaan täällä niin saamattomia, jos nuoresta pitää opetaan tällä mentaliteetilla elämää. Jos vähänkin yrität kurotella, tähdätä korkealle ja jotain oikeasti saavuttaa, niin älä edes yritä. Älä yritä.
epäonnistut kuitenkin. Yksi haastavimmista ja pitkäaikaisimmista tutkinnoista on ollut sanonta "Vettä sataa kuin Esterin perseestä", jonka alkuperää on ollut hankala selvittää. Kuka se Esteri on ja miten sillä on niin helvetin iso perse? Huolimatta siitä, että Eino on tavannut vuosien varrella yli 20 000 maailman noin 23 000 Esteristä, sanonnan alkuperä on edelleen mysteeri. Jälleen kerran Eino on löytänyt yhden uuden Esterin osoitetiedot. Päivää. Päivää. Oletteko Esteri? Juu. Teen tässä tämmöstä pientä tutkimusta ja voisinko vilkaista perse tänne? No ei se miltään hirveän isolta perseeltä näyttänyt kyllä. Osa vanhoista sanonnoista on toki tullut myös ulkomailta, jotka on vain käännetty suomeksi. Eikä aina niin hyvin. Niin se englanninkielinen sanonta, että piece of cake. Mikä käsittääkseni tarkoittaa, että kaikki on helppoa. Suomen aivan päin persettä. Varma nakki. Mitä varmaa siinä nakissa voi olla? Tämä nakki täällä näin. Se on varma vaan harvoille valituille. Vanhojen sanontojen lisäksi Eino on paneutunut myös arkisempiin lausahduksiin, jotka Einon mielestä voisi haudata mullan alle. Oletteko ikinä miettinyt, kun ihmiset toivottaa toisilleen hyvää matkaa? Kuka niinku... Eikö se ole ihan itsestään selvä asia, kun kuka nyt toiselle haluaa paskaa matkaa toivottaa? Ei mahdu Einon päähän kyllä semmonen. Muutkin arkiset toivotukset, kuten pitäkää kivaa, nauttikaa sekä turvallista ajomatkaa, ovat Einon mustalla listalla. En niin kuin ymmärrä, millään, että aivan täysin turhaa sontaa. Niin kuin, jos kaveri lähtee vaikka Lappiin ajaa, niin toivotko sä silloin muuten, niin kuin edelleet sanon noin, niin toivotko sä, että sä ajaa hirvikolarin siinä tai jotain? Pitäis, lailla pitäis kieltää. Sitten, tutkimusten mukaan ihminen käyttää päivittäin 4500 sanaa kommunikointiin. Niin tässä vaan satuin miettiä, että eikö olisi vähän järkevämpi niin kuin miettiä, että mihin ne sanat niin kuin käyttää, jos on näinkin rajallinen valikoima. Pääsimme vielä Einon mukaan yhdelle keikalle, jolla hän aikoo todistaa vääräksi sanonnan "niin metsä vastaa, kuin sinne huudetaan". Miten joku voi kuvitella, että metsä osaisi mukaan puhua? Ihan ihme apinoita. Antakaas, kun minä näytän, kuulkaa, kattokaa. Hei metsä! Minulla on kauhia kusihätä ja ajattelin laskea anakondasta tähän. Hei! Vittu joskus et mun tontille, niin me tungetään hiiltä mun sun persereikään! Muista tilaa kanava. Hei!